Tervetuloa tänne kanavalle Jaakkoma 1, Jaakkoma 1 ensimmäiseen käärmeblogiin. Mulla kävi tossa silleen, kun minä yritin syöttää mun käärmettä, niin perhana se nirso 4-vuotias äijä, niin ei ruvennut syömään. Olisiko hiirissä ollut jotain vikkaa tai jotain semmoista. Ottakaa, mä käännän vähän tätä näyttöä. Tänne TV-sempään, niin mun kasvot näkyy paremmin. Olisiko hiirissä ollut jotain vikkaa tai semmoista, niin en tiedä, mutta mä ajattelin vielä kokeilla noilla pikkupinkeillä, kun niin ihan 5-viikkoisilla, jotka on viimeinen koko ajan niin aikuisia hiiriä, mutta mä en kyllä kauhean mielellään pelais noihin pikkuhiiriin. Mulla on mä oon just saanut vierotettua ton jätkä irti niistä isoista hiiristä. Pikkuhiiristä. Ja toi jätkä syö yleensä kahden viikon välein, ja nyt on 2 viikkoa kulunut edellisestä ruokinnasta. Ja nyt se ei sitten syönyt. Mä en tiedä. Onko hiiris sit jotain vikaa vai mikä siinä on, mutta mä nyt ajattelin kokeilla vielä niillä 5-viikkoisilla hiirillä, kun mulla sattuu niitä olemaan tuolla pakastimessa, Katsotaan sitten mitä käy. Mulla on suunnitelmissa, että minä en syöttä sille enää noin pikkuhiiriä ollenkaan. Mut jos niissä aikuisissa hiirissä nyt jotta vikka oli, niin sit oli jotain vikkaa, ja jos ei ne pikkuhiiritkään mene, niin sitten mun pitää vähentää tiputtaa taas 3 viikon välle, että syö kerran 3 viikossa ja sillä selvä. Mutta tämmönen oli Jaakkoma 1 videoblogi. Siis käärmen videoblogi. Käärmen blogi tällä kertaa, ja palataan.